Tässä ei ole mitään vaaraa, kun ei ole mistään isosta jännitteistä kysymys. Nyt siellä on niinku meininkiä, se on 3,14. Se vähän laski, kun mä kuormitin sitä. Nämä putkivart ihan oikeita aurinkon lähteitä. Niin. Tuossa on tuommoinen kännykkä tämän perässä. Ja nyt sitten mitataan uudestaan. Se myös laskee 2,8 ja 7. Edelleen laskee. Valot rupeaa himmenee täälläkin jo. Kaksi, niin sitten ei oikein enää tahdo mitään. Sitten joutuu sen USB-portin kautta kuittaamaan ton homma. Eli onko se sitten nyt jo vanhentunut akku jo? Ei yhtään tiedä, mikä vuosimalli tää on. Joku OY Antti, Matti Antti on merkintää. Jollakin ollut, mutta minä kyllä ajattelin hyöty käyttää vielä akkua vaihtamalla. Ja tässä olisi vielä tänään aikaa, niin katsotaan joku täältä näin. Uusi on aina uusi. Joo. Nyt tuleekin vaihtamaan mittaus kotelassa ja tilaa tää kaksi johto. Päätyslasin tilaa se kaksi jalkuntia sen näin. Pystyykin tilaa. Tilaus pinta-alaa, niin paljon sekin saa tuossa aikuisia. Tää kuumentaminen näitä taas. Joo, nyt se hommaa. Joo, toi. Ei ollut mintaa, vaan toi uudestaan jo. Toisin varmistaa nämmönen oikein päin, että monen kertaan. Sopii myös vasemmalle. Täytyy pitää sitten enää ollenkaan. Noin. Kolme kärkeä, mitä mä näin ostelen, ne on vähän semmosia moneen kertaan pilattuja väärä tinausharrastettu. Muovi tinausta liikaa. Joo, sit lähti. Tää virtaa, onko lataa vai? Joku heili on pitkä tuli. Noi, johdat virti. Kyllä, tosiaan kuitenkaan tää lukeekin. Plussa ja miinus. Noi. Tossakin on aina kylmä juoda toi. Tulevat tuotanto, niin pieni tilaisuus, riittävästi tosiaan. Sitten, akuniedotus. Olisiko se tällainen väkivaltaisesti? Kohta näin videossa, niin liekkiä tulee suhinaan. Ootetaan tuon tarvipinta talteen tuota. Ei kolise. Noin. Jaetaanko tietoja, 37. Katsotaan vittu. Kun katsotaan 1200 milliampeeria, eli 1,2 ampeeria. Ei, 1500 milliampeeria, kuten tuolla. Joo, täytyy katsotaan vähän järjempi. Vittu mä pidän tänään, kun mä en nähnytkään mitä ne on. Joo. Eihän sitä ilman asennusjuomaa tehdä yhtään mitään. Se on semmoista niinku piskikaljaa. Käytä baarina pikku viskinä, niin siihen hintaan saa tämmöteen pullo. Niin siellä saa monta paukkua. Viikon paukut. Sitten olutta loput.
onko nelosta. Saa hyvän olon ja mielen ja tämmöistä. Saa vauhtia tilanteisiin. Hyppä Pate muuten näyttää salaisuuden. Tuommoista ei taida saada 200€ tuommoista viilapenkkiä, mikä mulla tässä on. Ja tuli tosissaan synttärilahjaksi aikoinaan. Ja semmoista. On muuten kallis. Ette saa 100€ uutena. Eikä 200€ muistaakseni. Kartaa toi Electronic Oy katto. Siellä niitä myydään. Oli muuten ihan älyttömän sikahinta. Sikahinta tää on vanha ja vähän korjaltu, mutta hyvin toimii. Ollu vaan tuolla nyt. Mä olin kermänyt. Kurristus pieni vittu, joo. Joo, tää on aika riskistä noita akkuja lämmittelee, en tiedä, katsotaan, onko siinä mitään päässä. Mut oo, mä näitä akkuja ennenkin tilaa ruveta. Käyvät kovin, mut lämpisenä sitten vaan tahtoo käydä, että tästä polvia päälle. Se on tiikerin kuva. Vanhalla puikolla. Ja se kinaus. Johdo kiinni. Sillain. Olikohan siellä rekki päällä? Oh. Tässähän se kokonaisuudessa on nyt sitten on putsattuna ja reagoi valoon ja merkki on tässä saatana. Kiitoksia vaan, mä tätä koitin puhdistella jo. Onhan tää nyt ikää nähnyt. Mikähän vuotinen tää olisi, voisikohan se tuolta selvittää. Mut näin, Samsung akkusta toimivaksi. Kahta pykälää se näyttää entisenä, niin puolta pykälää. Pärjää paljon paremmin. Vanha akku, mutta toimii paremmin.